No joo, ihan normaali hyppy, ettei mitään kummallisuuksia siinä, että tietenkin olisi saanut muutama metri tulla vielä lisää, että, mutta tosi pienistä asioista kiinni, että meneekö se tuosta 5 metriä pitemmälle vai jääkö se tuohon, että ihan tyytyväinen on. Toivotko, että huomenna hypätään vielä uudestaan? Totta kai, että kyllä se aina oikea kisa, että mieluummin silleen, että hypätään kisat silloin, kun ne kuuluis kello. Mitkä fiilikset ladulle? No en tiedä, sen näkee sitten huomenna, kun pääsee hiihtelemään, että katsotaan nyt mikä se paikka on sitten, kun pääsee ladulle, että saa nähdä. Siellä sitten puristaa. No joo, koitetaan puristaa siellä, että totta kai niin kovaa kuin pystyy. Jeesus on niin shakviin kotimaa Ranska, Jeesus on niin shakviin kotimaa.